Hei, minä olen Mai ja tämä video on minun ensimmäinen vlogia, koska minun suomen kieli ja kielioppi ei vielä hyvä, siis minä haluan harjoitella lisää. Minä teen tämä video ja toivotan kun kaikki katsovat ja tietävät missä on virheet, voi auttaa minua korjatteeseen. Ja pääasia on tämä vlogia kertoo minun elämätäni Suomessa. Ja minä olen lukion 3 vuoden opiskelijana. Kello on melkein 6 aamulla. Ja yleensä minulla on 2 aamuvuoroa kuukaudessa 2 viikon ajan. Lukuun ottamatta sitä, että minun täytyy herätä aikaisin. Työssäni ei ole liikaa vaikeuksia. Sivuan valmistan aamupalaa ja menen kouluun 2 tytön kanssa. Olen appitti. Kokeen valmistetuajan ulkopuolella koulun aikatauluni on melko rajallinen, koska minulla on melkein tarpeeksi opistopisteitä, joten töiden jälkeen menen kotiin lepaamaan valmistautumaan iltapäivätunneille. Lämmin loppusyssypäivä, sitä taidan tulla kovasti ikävä, koska talvi on tulossa. 2 vuoden aikana Suomessa kokemukseni säästä on aina ollut erilainen, vaikka 4 vuoden aikaa selvästi pyörivät. Jos joku kysyy milloin saata lunta, en valitettavasti osaa vastata. Varsinkin tänä syksynä se saapui myöhään ja oli epäselvää milloin se lähtisi. Haluan esitellä hieman Kinnulan kunnasta, joka on aina ystävällinen ja kaunis. Vihreiden puiden ja järvin ympäröimä Kinnula on rauhallinen kunta. Täällä on 2 supermarkettia, K-Market ja Sale, lääkäriasema, hammaslinkkiä, apteekki, tavaroiden kauppa, puisto, koulu, kirjasto, uimahalli ja edelleen. Ehkä tämä on pieni kunta, mutta minulle se täyttää kaikki elämän perustarpeet, välttämättömät tarpeet ja mielestäni sen riittää. Yksi asia, josta pidän Suomessa ehdottomasti, on vuoden aikojen selkeä vaihtelu. Katso. Pihalla puhuttavat keltaiset lehdet ovat todella kauniita ja runnollisia, vaikka sivuaminen onkin vähän väsyttävä. Tämä on minun koulukampukseni ja nyt yritämme nähdä mitä sisällä on. Kinnula koulussa on 3 kerrosta ja 3 rakennusta. Tämä on toinen kerros ja on lukiolaisten luokkahuoneet, jossa on kirjasto, tietokonehuone ja pääluokkahuoneet, alkavat, jatkavat ja apitti. Koska syksyllä putoaa paljon lehtiä, jokaisen on käytettävä muutama päivä sivuutta ne. Auta myös paljon toivoatteessa tervetulleeksi tuleva talvi. He ovat kaverini. Nyt on lounastauko, joten kaikki menevät usein ulos. Mennäkseen supermarkettiin ostamaan ruokaa, laittamaan energiaa. Tässä on koulun 3. kerroksessa kielten opiskelun, musiikin tutkimuksen, tieteen ja biologian alueella. Olen aloittamassa suomen kielitunti. Tämän osan aloitan harjoittamalla eseiden kirjoittamista yökokeeseen, jota minun täytyy lukea ja kirjoittaa hyvin. Noin 15 minuutin levon jälkeen aloin opiskella matematiikkaa.
Tämä on paahuluokkahuoneeni, monia pöytiä ja tuoleja, täysin kalustettu, mutta liian kylmä. Appiti-koulupäivä on melko lyhyt, joten aikaisin kotiin tultuani ja ruoanlaiton päätyttyä toin vettä valmistautumaan illan saunaan. Tänä vuonna asun lähellä suomalaista perhettäni, jotta voin kokea taas tuttuja asioita kuin 2 vuotta sitten. Sen jälkeen, kun minulla on vapaa-aika, yritän tehdä harjoituksia ja harjoituskokeita, koska jos haluan päästä haluamaani kouluun, minun on yritettävä kovasti ja uskon pystyväni siihen. Suomi voi olla kylmä maa, mutta täällä on silti lämmintä, koska suomalaiset ovat lämpimiä, aina iloisia ja täynnä rakkautta. Vlogini on päättynyt tähän. Kiitos kaikille kuuntelijoille, vaikka minulla on edelleen vaikeuksia antamiseen ja kieliopin kanssa. Yritän silti parantaa. Mukavaa päivää ja nähdään seuraavassa vlogissa.